Jatkaa vaan, että... Niin. Code speed. Nähdään sitten joskus. Joo, ei se poliisi ole. Ei, kuka toi ei vitussa ole. Mä tunnen, että se meni kattoo sitä lähempää. Kuka on tää? Vittu siellä on? Kuka sä oot? En tiiä. Kuka tää? Ei vittu, se oot se sinne! Oli pysy. Mitä? No mitä se helvetti se nyt on? Ei Aldo. No? Mitä? Lähteekö? Vähäkään kun mietit kuule ihan rauhassa, niin mietit kuule ihan rauhassa ja kuuntelet minun lempeä ääntäni ja onko se tolloti? On. Ai, elää vittu säihintä. Tolloti on tommonen, miksi sulla on asseet ja luotiliivit mukana? Mä oon värihumassa. Vieläkö sä oot niissä liiloissa? Anteeks kulta, kun mii tuolla tavalla sinne. No hyvä homma. Ei mitään. Tato. Vaikka. Elää säikyttele noin. Ilkeä. Tää on tarkoituksesta. Hetken, kun kahtelin näytyjälle muulle kyrvälle, mutta ei se ollutkaan. Ei, minuthan tunnistaa eniten, että minun on vittu hampaasta vittu kattoa asti vittu tatuoitu. Jaa, ei sua näkynyt muuten vähän aikaa. No se. Oli vähän aikaa kuule pois, mutta I'm back. Mutta näköjään oot palannut samaa hommaa kuin aina ennenkin, kun juoset PDV kanssa täällä. Kyllä. Joo. No mitä sä kävit etelässä perhepaalla, eiku mis... Jaa, kävin tossa... No, minä karkasin vankilasta ja minä sanoin, että minä lähdin ulkomaille, vaikka minä jäin vaan perikoon vähäksi aikaa. Aa, en pienellä breakille, jos näin voisi sanoa. No niin. Jaa. Oo, ja minulla on tossa operaatio, pankkikeikka tulossa samalla takulla, mikä toteutettiin silloin aikoina. Ai se. No. Joo, löytyy kaikkia valmiiksi. Ai periikossa. Sano jos tarvit jeesiä. Ei ku popo. Joo, se just se. Kaikki löytyy valmiiksi. Mä käypä sieltäkin Axoni. Mummo tulee sieltä. Moi. Moi. Moi mummo. Mä tarvin ystävää. No minä on tässä. Sä olet mun ystävä. Ok. Ja silloin lähti. Aha. TP sanoo mulle ilkeesti. Mitä TP? Se sanoo, että mun täytyy tyydyttä itseni kumilla, kun keemoakaan ei oo näkynyt. Missä se kee? Missä se? Pitää missä se kee? Kaakana! Missä se keemo muuten on, kun ei oo näkynyt? No vittu, en tiedä. Pyöristellä huorissa, vittu. En minä tiedä. Minun pitää... Niin, Allu ei pyöri huorissa. Niin, kun ei huoletkaan ottaa sinulta. Kyllä nyt sitä tarjottaa, että se mummo kelpaas mulle, että joku paras tänne päivän määrä taas ole. Hei. Rajansa kaikin. Niin. Eräpäivä se on jogurtillaks. Niin, nimenomaan. Mitä? Työholtti alassa, mutta ei palvelemassa, niin! Mitä lihaa täällä? Hirvee tarve, ois saatana teillaisille, mutta ei, täällä vaan vittu. Vapailla ollaan työholtti alassa. Onks täällä muuta myyjä? Meidän voisin 10 kuupalla. Se on TP tiskin takana. Joo, se happukaski. Yeah. Teppana ota samalla 10 kuupalla sitä tuttuhun pihalle, jos viittit. Paikalla. Parkele. Niin, äläpä muuta sanaa. Hyvin sanottu on. Nyt mä katson tätä julista tässä lähetkisessä. Mä kaasa katteli, että mikä helvetti. Niin,
Kyllä me ymmärrän sen, että Tokmanilla oli alennusmyynnissä noin puutarhat oli, mutta pitääkö se nyt vittu jokaisenkin niitä käyttää, niin sitä me en oikein ymmärrä. No, ota sinäkin siis tuossa seinällä. Tuossa on seinällä, ne on niin perkeleet, niin voisi se seistä siinä ja märistä tai istua sen parhan perseen siihen penkkiin. Meillä on nyt minun karvasta persestä sanon vanhaksi. Sieltä. Kiitos. No pitäis pentti. Joo, paljon. Ei. Ei vittu. Ei. Mä en muistanut. Oho. Tällä kertaa sä et jäänyt multa tupakkaa. Joo, pestää. No mut siis se, että jos on ihan niinku tylsää tulee mikään, niin sulle töitä löytyy. Siis onhan sitä tarjottu. Mutta mä en tiiä. Miten siihen tiiä? Kauhee dilemma. Kauhee. No kun en mä tiiä mistään mitään. No mitä sitä tarvii tietää, että työnantaja perehdyttää? Mä otetaan mun klubi tänne tallille. Niin, siis kyllähän moni taitona emmenen oo. Jos ei muuta, niin osaa ainakin paskaa kerholla. Jo. Oh, tää sori, onks mä vähän ees? Ei, no jos toi työpaikka kiinnostaa, niin kyllä se onnistuu. Joo, okei. Mitä? Jos työpaikka kiinnostaa, niin kyllä se vanhalle tutulle onnistuu. Niin, no sä tietenkin. Mikähän minä teihin oon sitten yhteydessä, jos semmonen paikka sattuu tulemaan, että vois lähteäkin jotain tekemään. Ei, tästä siis syystä mitä me tarjotaan, niin just tätä mitä me tehdään tässä. Niin, istutte ja ihmettelette. Me odotellaan asioita. No, näin. Joo, meitä. No sehän sopis meikäsellekin hyvin, minä vaan istusin päivät, mitkä tiellä ei jaahasin paskaa. En mie ymmärrä kyllä yhtään tommosta vittuseessa jossain kaupaneessa vittu päivässä ruusulla ja... Vittu sinä istut vaan kerhoseessa, saatana. No, olepa sinä vitun kukkahattu, otettiin vittu turpaa kiinni vittu. Ootko vittu katkeraa vittu, kun olin tässä vittu johtana ja olet vittu kenkää perseessä. Oho. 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 Mitäs tapahtui sen jälkeen, muistatko? No oi, sittenkään tullu vittu isojen pyssyjen kanssa hakemaan, että oliko vittu oikein potki meitä vai mitenkä se meni? No vähän jotenkin silleen. Ylläri sinällä siltä tunti. Niipä. Asiatahan ei voi muuten ratkaa. No, onhan tossa niin sanotusti allunpaskoja ennenkin siivottu tällä tontilla. Niin. Niin, on täällä ihan useamminkin käyty. Niin. Vieläkö sä oot katkeraa siitä? En minä ole. Ne on vanhoja juttuja. On kyllä kovia kokenut tuolla. Oh. On muuten pikkasen allu muuttunut siitä, kun viimeksi nähnyt. Ai, milloin se emme viimeksi nähnyt? Silloin, kun mä vuokrasin sulta tätä asuun. Mistä se muuta vuokrasta se on? Se on tästä heti tästä kaapan takaa, se on tosta. Ai, no siitä on kyllä aikaa. Siitä on. Perkele. Allu näyttää siltä, kun se on ollut Kotkan meripäin. No, aika lailla. Niin, mutta voi tähän sanoa, että ei se parta paholle kasva turpan johat joutaville. Ei. Meidän Matias vissiin taas. Ei, ja ne ilmoitukset on samat vuodesta toiseen, siinä läpäsee niitä suotta. Turpaan kiinni. Oh, katso mitä haluaa. No atsu pois. Nolka sinua. No elää minua kattele. Nyt kattele varsinkin kielistä. No et kattele. Tosi ahista vaan. Voi vittu, tää oli virhepiste, että mä Vennys haukin, mutta lähtee oikeesti töihin. Voi vittu. Minne töihin? No niin. Aina Vennys auki. Jaa. Vittu mä lähden töihin. Mikä se semmonen kuin työ? Sitä mitä se just hait äsken. Piskaasta. Ei se varmaan työtä hakee, se on etsii tekijä. Joo. Niin joo. Mitä oot? Enna. Oothan. Enhä. Kylän Timmeen mummo. Miten moniakin juttuja? Kai se on kylän Timmeen, kun se on kylän Aino. Ahaa, jaha. Että ois Allu yhteen. Jos haluat.
No en tosi vetävän näköinen meidän mummohan on. En mene sitä sille. Kato vetävä. Mitä jos vaikka ei puhuta minusta, mutta jostain muusta. Älähän nyt istuhan poika polvelle. Poika. Onks tällä tän, mikä tän oli tän ruutupaita kostajan nimi? Ei ku Tapani. Niin mikä oliko tällä Tapani joku suhde tän mummon kanssa? Ei ole. Ainoa on. Suhde, mikä meillä koskaan ollut, oli muistinmenetys. Ja Tapani yritti kusettava olla naimisissa. Eli meidän ainoa suhtemainen juttu. Vitut. Mä oltaan rakastettu tosi monta kertaa. Tapani teki vaan sinne yhden pikkuvirhe. Ja muuten ihan hyvä yritys. Se oli vaan ainut, että se olisi pitänyt sanoa, että vittu tänään on meidän hääyö, niin olisit jopa voinut saada. Mutta sitten kun sanoit, että oli naisi, niin sitten ei ole tullut sitä aidekkaan. Oon, minä sanon äijältä monta kertaa. Mutta oli kertookaan. Oho. Äijältä. Äijältä on saanut. Mä kuulin, että äijältä saanut turpaa, mutta tää hädevet. No sekin olisi kyllä niin. Kun mä rukottaa illalla porukalla jo aina teet, niin miltä ei jäädä tyrmästi. Pojan saatana tällä pakotossa ja kilpaa poikain. Herra jumala. Eikö se Pasi pidä sinun yhtään huolta sinusta? Ei, minä aina sillä aina jälkeen liittää. Tässä onkin. Kaikki luulee, että Pasani. Pasani. Pasi. Pasani. Niin kumpi? Pasani. Mitenpä meni? Niin kumpi? No Pasi on mukana, niin se tyrmästä pois. Niin on kumpi. En minä sano yhtään enää. En minä sano enää yhtään mitään. Hölöpä. Milloin mummuista tuli kyllä halutu reikä? Mitä? Pankkiautomaatin jälkeen. Nyt sanoin. Milloin mummu tuli kyllä halutu reikä? Että mitään turmasta. Elä mene, siis se oli kohteliaisuus. Se oli kohteliaisuus. Mitä minä sanoit? Minä sanoin, että milloin mummosta tuli kyllä halutu reikä, jos pitää ihan turmastippua käyttää, että sitä siltä saapi. Kyllä mikä? Halutuinen reikä. Halutuin reikä? Niin, halutuin reikä. Minä ehkä päästän tästä. Mä en tiedä puhua vihainen vai imarreltu ehkä. Imarreltu tietysti. No jos minä ihan varmuuden vuoksi. Ei lähde vittu. Ihan jotka en tiedä. Voi vittu. No varmuuden vuoksi, kun en tiedä, että kun suuttua vai ei. Ai. Niin, mutta pillus on pingviinituudillakin. Pentti. Saman verran ne imee rahaa kummakin. En kyllä vittu tiedä pingviinitutti, kun nusaa sen saattaa hyvin äkkiä veitikka pienentty. Kyllä niin, on niin kyllä. Silloin on se ero ei jää, että pingviinitutti ei soittele per... Ei varmasti kyllä soittele. Muistetta nyt kuitenkin, että meidän mummo on kuin, elikkä eijän mummo on kuin Karjalan piirakka. Oota hetki, oota. Laitetaan valmiiksi. Niin, jatka. Niin, että niin. On kuin Karjalan niin. Piirakka. Että nätti, niin. Kaunis ja hyvän makuna. Joo. No. Mutta ei mitään, mä munaa. Aa, mie menisin, että kun eijä on niinku Karjalan piirakka, että jokainen jätkä on maistanut. Minä lähen. Noin, kaveri. Noni, allua puree, ihan varmasti. Puree allua, puree allua perse. Joo, mä menin polkulle. Puree allua. Mitä vittua? Mitä mä nyt teen? Mitä vittua? Noniin! Mölly. Noniin, ja varokaa sitä koiraa. Noniin, varo keha. Päästä keha pikkusen. Päästä koira vittua. Kädet ylös jokainen. Kukaan ei liiku. Jokainen on seinää vasten. Kaikki. Seinää vasten.
ja kiinni otettua lukimalainen. No mennäänpä, mennäänpä. Sitten perässä. Tähän vaan. 64. Se kun auttaa, niin 150 tonne. Vittu, me liisit. Mistä minä nyt on kiinniotettu? Virkahenkilön vapauden riistossa. En oo mitään tommosta tehnyt kyllä. Höpö, höpö. Tänne. Ei teillä mitään vapautta ennen. Joo. Mennään. Tännekö? Sinne. Pidätkö vähän kattokaan päätä, ettei kolise? No, tosta. Kiitti. Kuitti, tuu keskimaahan päin. Kurotellaan vähän vyötä. Naps. Sitten ei muuta kuin vankila. Ei kiimalainen kiinni tästä. Mihin vittu myönnä tai että? Tää? Jepsalan. Mikä se sinun yksikkötunnus on? 64. 64. Kyllä. Joo. Painisit siikillä. Joo, mä oon tällä. Saanko mä nähdä sun virkamerki? Vaan päästään tuonne. Turvapöyrit. Kiitti. Näytä vaikka nyt. No morjesta päivää. Terve. Mitäs? Saanko mä nähdä sunkin virkamerkin? Kato. Jumalauta, 5-2, vanha kyrpä. Sulla oli jotain asiaa kuulemma meille on. Oli. Tässä on nyt sit molemmat, niin voit vuodattaa. Ai kaikki ketkä molemmat? Minä 90. Onko sinä 90kin? Pääset nyt vuodattaa. Kukahan sut yleensä ottaa kiinni tälleen perjantaihin? Haistapa sinä vittu, että rupee yhtään vittu keulimaan nyt. Aletaanko kattomaan monenako perjantaina? No viime perjantaina ei tullut, kun en ollut. Laskepa omiin sormiin monena perjantaina. Kerro mulle, laske moniin sormiin monenako perjantaina. En mä jaksa. Ei, laske monen sormin on ihan, että monena perjantaina ottaa. Laske. Eihän mä oon sua aina tuominnut, niin siinäpä se. Eipä kun laske, että monen sä oot ottanut mä ehkä sen kiinni. Riittääks sulla 10 sormia siihen? Koko poliisiuran aikana ei. Tiitsi mitä? No. Me voin ottaa sulta sormen ja varppa per kiinniotto, niin me leikkaa sulta irti. Kyllä. Kyllä. Tää ei ollut mikään uhkaus, tää oli lupaus. Joo. Se on ihan muuten sata varma, että se et niinku, että me sulta leikkaan ihan varmasti leikkaa sormet ja varppat irti. Ja ehkä me ei sulta ihan kaikkia, mutta otettaisiin ottaa muita ruumiosia. Joo. No, siitä rikoksen suunnittelu. Kaikkea mitä sä puhut, niin voidaan käyttää edelleen todisteena rikoksi. Siinähän käytät sitten. Kyllä. Ottelehan siinä. No niinpä ottelen tässä. Siinähän voit hoidella hän. Tälleen perjantai kunniaksi. Vai minä saan hoidella.
No niin. No. Joo. No, kerro. Ei kun mä ajattelin, että oliko sulle ottaa mulle asiaa, kun täällä oli etsintäkulutuksia kerrottu, että oot uhkaillut jotain mua, niin tota... Mitä se lukee? Kerrottu. Sanottu vaan, että oot uhkaillut mua. Mua ja 90. Henkilö uhkaili myös 5-2 ja 90. Eikö sinä lue yhtä mittaisen nippuja? No ei oikeastaan muuta. Ei lue. En minä mitään uhkaillut. Ei. Lähinnä vaan oot napannut poliisin siitä asemaan. Ei se kyllä noin mennyt, kyllä ei. Tää lukee, että kidnappannut tän ja tän poliisin aseman no, pihalta. Pitää ja vei Helsingin kyltille, jossa kyseli asioita. No. Henkilö uhkaili myös 5-2 täysikin. Ei, nyt on mennyt ihan päin perästä vittu. No niin, vähän niinku sun normaalisti sujutut. Ei, kun täällä vittu, siis täällä vittu täällä liikkuu tieto niinku ihan ja vitu huonosti. Se liikkuu vähän liiankin hyvin välillä. Niin, tietyssä asioissa ei. Niin, nimenomaan sellaisissa asioissa, missä se ei saa. 04, oliko tää Etsarin jotain erittäin merkittävää lisättävää, kun tää kiimalainen ihmettelee, että se on noin vajaavainen. Messä 4.3 sillä kopulla kattelen. 4.3 tulee siihen kopterille. En varmaan mene lentää. No ei se tuu. Aha. Ei sitten. Voi no, helvetti, minä menen, jos toinen on niin päissä, että osaa lentää. Ei työaika. Jumalata, meillä on pikkusen kyseenalaista, että tämä virkamiehenkilö toimittaa perkelettävä. Mitä? Ei kannata kyseenä. Kato, morjesta. Miten se meni, miten morjesta. Mä sulle sanoin sulle sen? Voidaan me, jos se on oikeasti on, ok, ruvetaan sitten pilkkoa viilaamaan. Niin, nimenomaan. Poliisasemalle hyökkäys. Tulee kans sitten. Ei, se kiistänyt niin, sitä siis tuomioita sakkoon, vaan sitä. Että niin, mitkä ne oli ne terveiset. Ai niinku, en mä sitä sano. Niin, 5-2 kuulma, kantsin kuulma varua siellä paletussa. Nää tulee kuulma ampuun teitä, kun te ootte siellä kyttämässä hummemmia. Nää haluaa pärräijät leikkiä itse sankareita. Ei se kyllä mennyt kyllä ihan luonnolla. Huumemmyyjä kyttämässä. Joo, huumemmyyjä kuulma kyttäätte siellä puskissa. Kuulma paletussa, paleton mettissä kuulma kyttäätte huumemmyyjä ja tota noita. Minä ja 90. No, kun teillä on ataarit, kato. Ataarit. Nyt meni suunnilleen oikein. Peliryhmä kato siellä kyttää huumemyyjää kuulemaan. Pitää kuulemma lopettaa se, kun ne haluaa itse kuulemma tehdä sitä. Ja jos ei kuulemma loppuun, niin nyt sitten... Nyt meni tos ihan vittu. Itte haluaa myydä niitä huumeita. Sulla meni sitä varmaan. Nyt sulla meni nyt ihan niinku vittu päin pärsit. Sähän sanoit, että kuulemma itse hoitaa ne. Te huolehitte niistä. Niin, me huolehitte niistä huumemyyjistä. Niin. Ja varmaan itse myyttä sinä samalla. Ei myö nyt kyllä niistä huumeista. No lähdetäänkö kattoo, huolehdittaako huumeista? Mihin me mennään kattoo? Niin, lähdetäänkö kattoo? Minne me mennään kattoo? Se on vain paikka, että mihin me lähdetään kattomaan, niin mennään pois. No missä te huolehditte niistä huumeista ylipäätään? Niin. Me huolehditään, minä en missä vaiheessa sanoa, että me huolehditään huumeista. Minä sanon, että me huolehditään huumemyyjistä. Niin, no, se on hyvä. Mikä sulla oli tuohon 90? 90. Niin, kovasti sitä kyselit joku multa. Niin, me ei kyselit, että onko se 90 ollut töissä. No, viimeis 2 viikkoa sitten nähnyt. Joo, no niin, sinä taas mainitakin. Niin, kuule, 2 viikkoa nähnyt. Se ei ole kyllä hirveän usein nyt ollut tässä. Niin. Nyt se sattu, niin. Sattu olemaan. Niin, ja... nyt se sattu. Se nyt ei sinällään niin. Ole ihme sinällään, että se nyt sattu. Ei mun tekisi minä kyllä tässä sanoa, mutta jätetään sut vaan miettimään näitä asioita vaan. Mä jätän kuule sanomatta. Haluuks sä 04 hoitaa se? Ilo mielin kuule. Ties mitä sulle taskosta löytyy, kun vähän taputellaan täältä. No eipä se Jahas. Ootsi ihan voi. Varmasti ihan heteromiehiä. Ihan heteromiehiä oo, mutta voi hitsi. No.
Voi hitsi. Wow. Eipä osutella noin raskaalla pistoolella vittu. Nääkkö viiskakkoja. Se on kyllä 50, jos siitä lähetään. Niin, ei se mikään vittu pienen kalipperin ase on. Voi viimeksi kun mä oon osoitellut aseella, niin on sanottu, että pitäisi testata sitä. Ja sitten aina kun mä oon osoitellut sitä asiakasta kohti, niin ei olekaan enää pitänyt testata. Tääs kaikkea. Onks toki starttipistoolu? Tuoiko? Ei oo kyllä taas starttipistoli. Puhelin tuolta. Ei oo todellakaan starttipistoli toi. Tuolta. Joo, mä ajattelin, teillä on yleensä nyt sulla on vanhoja pistooleja ollut. Sä oot teki helvetistä teki viina ja niin poispäin. Pitää olla perjantailtana pikkusen viunna. Tuossa on muutama lipaski. Minkin lähtee meikäläisen messiin. Juu! Sitten kuule. No. Virkahenkilö vapaa riistö ja laiton ampuma-ase. Tän joo. 45 kuukautta virkahenkilön vapauden risto ei ole varmaan kysyttävä. Hyvä. Ei oo. Puh! Hetki. Vaikka pisti sulle tuomio, niin ei joutunut. Joo, ei se tuplatuomio pahaa. Voi jumalauta. Haista viiskakkonen vittu. No tai vaikka perse. No vaikka se. No mielellä. No niin, tossa perässä. Joo. Jos on pitäis pystyä sieltä ihan rohkeasti tulemaan. Tässä on mitään vaikutusta. Muuhun kuin ehkä henkiseen mielenterveyteen saattaa kohta olla, kun näet vierailijoita. Aha, onkohan näin ottaa iloisia vierailijoita vai ei? No mitä ne nyt mulle kertoo, niin ei saata olla ehkä sulle ihan iloisia vierailijoita, mutta seinähän siinä on välissä onneksi. Jaha. Jos ne nyt haluu sulle jutustella niin kuin ne tossa meille puhuu. Sitten ei ehkä saata repii itses kahtia, mutta... Tää? Niin. En mä tiedä, nää on ihan mun omia höpötyksiä. Kohta sä näet mitä niillä on sanottava. En minä tiedä mitä ne haluu sanoa. Mistähän sinne meni? Sieltähän me päästään jo. Tänne. Mennään juostamaan jaksa. Onks ne siellä nyt? Joo, mä tuun ihan just. No niin. Olkaa se tästä oikee muistaakseni. Kyllä. No niin. Ja ota vaan sit se puhelin, niin pystyt keskustelemaan sen. No. Morjesta. Moi. Mitäs se siellä puolella teet? Mitäs me täällähän me aina melkein joka viikonloppuun. Niin sieltä muutaman kerran käynytkin siellä. Niin, me on Taino. Moi Allu, Eija täällä. Moi. Terve, Tapani täällä. Eija Tapani, no kyllä se nyt näkki. On tässä vieressä. Ai, no nyt me arvankin, mitä asia täällä on. Mitä sä arvat? No sanokka nyt itse, mulla on vähän semmonen etiä. No, ei kun arvaa kerran. Oliko se joku semmoinen soitto silloin, kun te halusitte nyt kerholle, niin siihen liittyen? Siihen ei kyllä itse asiassa mitään. Ei. No. Tai no ehkä se voi vähän ehkä, no ei se nyt siihen tämän päiväiseen liity. No, mitä sitten? Tosiaan oot kuule sen verran tehnyt asioita tässä minunkin kavereille aikanaan, että... Mitäs mä sinun kavereille tehnyt? Kyllä siellä itse tiedät. Kyllä siellä vittu itsekin tiedät. Mitäs me olisi kaverille tehnyt asioita? Kyllä siellä tiedät. En itse asiassa tiedä. Kerro toki.
Sinun kavereille. Niin, esimerkiksi Elisa on yksi asia. Oliko Elisa sinun kaveri? Kyllä. Niin, mitäs minä olen tehnyt ja kelle mitä, niin mitä teillä on ihan siitä? Ihan vaan halusin sanoa, että tälläkin hetkellä sinä olet minun takia siellä. Niin, eli tuo niin kuin, rotta sitten eikä, meikäläisen tänne. Eikä ole ensimmäinen kerta. Ai, milloin se oli ensimmäinen kerta sitten? Se jääkö mysteeriksi. Joo. Ei muuta. Se on tuonne snitsattu. Joo. No niin. Heippa, Allu. Heippa. Nähdään. Oot sä pää. Nähdään. Sopii sulle. Ei muuta kuin istumisiin. Juuri näin. Kuolemisiin. No niin. Oliko positiivinen? Oli. Tää oli ihan vitu positiivinen uutinen mulle. Saatetaan tekemään vielä tähän. Jep. No niin. Älä metri jo. Tää on uudestaan täällä. Minäkö? Niin. Ai, näille ei riehuukko? Ei, kun älä mene riehuu noille mitään. Ei, tulis mieleenkään. Mikä se oli se kuolemisiin? Mitä se tarkoittaa? Ei, kun me piti sanoa nuolemisiin. Nuolemisiin, sori. Ei psaatte. Nää oli mulle ihan hyviä uutisia. Hyviä uutisia, no hyvä. Oo, kyllä. Ai niin, ettei kukaan muu pettänyt sitä. Ei, en minä sitä meinannut. Joo, joo. Tiiänpähän. Tiiätpähän vaan, ketä varoa ensi kerran. No, en minä sulle vittu mitään sano. No ei sun tarvi sanoa, kun kyllä mä näen sun lävittä. Mitä sä näet mun lävittä? Sä oot heikko. Millähän tavalla minä oon heikko? Kävele vaan. Hello. Ota tuota hanskalla perässä puhelin ja mikä taajuus? Ihan normi. Vai vaihdetaanko? Ei tarvi vaihtaa, ei ne ottanut sitä. No niin, selvä. Sun pyöräilys. Kiitti. Tiedätkö, kuka menet Nitsas? No. Pasi ja mummo. Häh? Joo, ne kävi moikkaamassa tuossa. Mä en oo tuonut sun pyörää tänne. Joo. Mä oon tässä ollut 20, about 20. Joo. Aika lailla 20 se on ollut tässä ne. Mä huomasin, että sun pyörää on tässä. Ja mä oon 200 tai vaikka 500 tonnia siitä, kun katoopin elämän. Ne on nitsannut aikaisemminkin. Morjesta! Morjesta! Mitä vittu? Onko paha paikka? No siis me ei vielä paha paikkaa, millään tavalla. Pasi ja Eija snitsas meikäläisen. Jaa, sinä kävi sillaan. Mä ihmeteltiin, mikä se twiitti oli. Oliko se joku twiitti vai? Juu, ei ole. Okei. Siellä tuli kaksi. Haluatteko tuon rahaa? Me nimittäin ollaan tuon bountin päälle. Vittu, jos joku toimittaa ne meikäläiselle elävänä, niin sopii rahaa. Hei! Minkälaista kyse tässä on semmonen pileppä, kun meillä on saattaa, että tää voisi onnistuakin? No, siis sanotaan, että tää oli semmonen 200 tonnia vaikka. 300 tonnia. Joo, kyllä mä juttelin jätken kanssa. Pienen hetki, mä soitan kohta. No niin, moi. Kato, kun mä istun autossa mä olisin joku 10 minsaa sitten tommosen Eijan päivitykset, jos mulle käy jotta, niin syyllinen on Allu kiima-alainen apu. No ne, joo, no niin näkyy on. Joo. Nyt on vissiin joku. Lähettäis käymään kerholla ja sitten pistettä haisen. Hei.
Allu, muistatko sä, että se kerhon rangeri, mikä on se, niin sitä ei saa ottaa. Joo. En tiedä, missä äsken sun aivopiedossa tuli mieleen vaan se. Totta, me käy siis vähän kämpöltä hakemassa torkot ja sitten pitää lähteä ehtimään ne. Siis mikä syy niillä antaa ilmi? Joo, ne puhuu, saa Pasi puhuu jotta, että hän tietää mitä hän on tehnyt hänen kavereille ja miksi, että mitä vittu minä sun kavereille tehnyt, se on koskien myös Elisa. Kas Elisa on? Elisa. No sehän oli vittu KM:llä joskus töissä. Tää on kevää torkata lähtee etimään. Okei. Okay. Mitäs Losti sanoo? Losti sanoo, että soittaa kohta. Okei. Okay. Noita näin noita varoseja ja sanoo, että heillä on äijä vituusti maassa ja yksi lähti linnan ja kämärinen linnassa. Ja okei. Okay. No Rätsille ne tuskin mennä. No ei, meidän pitää me ottaa joku nelipakkainen alue. Käykö kattoo, kun ne firman krangerit tallis? Yksi on, mutta sitä ei saa ottaa. No, pitää mennä tuota katsomaan. Se on ehdoton kieto, okay, ennen kuin okay päätetään tota, joo, se. No, onko sulla mitään nelipakasta auttu? Kamaat se safterikin löytyy, mutta kamaat se varmaan parempi. Joo. Morjesta, Stack. Kuten kerroin, että Eija ja Pasi sekä se vanhus kävi vankilalla mua moikka. Olivat kuulemma minut vasikoinat poliisille, nyt ja muutamalla muuna kertana. Kun ne soitti mulle, että tulkaa kerran, niin siinäkin oli väijytysidea. Ne tietää, että murhasi Elisan noin vuosi sitten. Tiedää, että ne haluaa mut mahdollisesti tappaa. Nyt en enää peittele mitään, vaan yritän saada ne jutulle mun kanssa. Toivon, että jatkatte kerhoa kuten tähänkin asti. Olette mahtavia tyyppejä. Toivon, että sinusta tulee presidentti. Olit ainoa, kehen pystyy enää luottamaan 100%. Kiitos siitä. En ole aina ollut mikään mahtava presessa. Yritin kuitenkin. Monesti vihna vei miestä liikaa, mutta olihan meillä kyllä hauskaakin. Kiitos teille kaikille tästä ajasta, jonka saan teidän kanssa viettää. Kerro kaikille terveisiä ja pitäkää lippu korkealla. Mitä tallin? Tää on lukos. Joo. Niin sun Nightbladeilta tossa tallilla, se on lukos. Oli se muuten tuikka sun tallilla. Okay. Ostuuko se Pasi jotain tästä? En tiedä. Tai ei. Haloo. Tivolitalon käynnissä. Mitä? Tivolitalon käynnissä. No en mä tiedä. Pasi ja Eijas niitsäs meikäläisen vittu poliisille. Tehnyt kuulemma pari kertaa. Mistä? Pari kertaa. Siitä, että mulla oli vittu poliisilla ja vittu etsarit päällä ja mun. Mitenkä niin? Mitä se sinua liikuttaa? Joo, minä vaan ihmettelen, kun tuolla Twitterissä on hirveitä heittipostia. Niin joo, niin näyttää olevan joo. Me katsotaan kans, me ei ole se Pasin linnasta.
Jaa, niin sinut olette sitä kaupalta kiinni vai? Niin, ne oli vasikon, ja ne oli vasikon viime viikon loppunakin. Häh? Minkä takia? No varmaan sen takia, että minä ammuis vittu sen Elisan. Ai niin sinä ammuit sen, joo. No, se on kyllä ikävä juttu, joo. Tai ei sillä oikein maa enää mitään. Ei voi, ei voi, ei. Eppistä. No, kattella, moi. Juu, juu katsella. Mikään kämpi tahakki vielä tarvikkeita, ei kämpi, että. Tää Jacki tehdään sit sossa sille, että nähdään keskimassa siellä hänen jossain pyörimessä ja ehtimään niitä, me tuu ihan just sen perästä. Hei Korra, nyt on tilanne sellainen, että ei välttämättä enää koskaan nähdä. No, sinä varmaan pidätkin sitten. Haluaisin sulle nyt kuitenkin vielä tämän viimeisen viestin jättää. Olen pahoillani siitä, mitä on tapahtunut ja mitä olen aiheuttanut. Kadun aika paljon tekojani, mutta tehtyä ei tekemättömäksi saa. En toivo mitään muuta kuin anteeksi antua, se riittää mulle. Ymmärrän kyllä, jos et anteeksi voi antaa. En koskaan toivonut sulle mitään pahaa, en edes silloin kun jätit sut sinne aitaukseen. Se oli vaan sellainen takaisinmaksu. Toivon, että ymmärrät sen. Lyhyestä virsi kaunis. Kiitos ja anteeksi kaikesta. Älä muistele pahalla. PS. Jos sulla on se kirja, niin toivon, että voisit sen heittää meikäläisen hautaan. No.
mikä on mun maastokuvioinen kumpparitakki oli män. Maantien huutirodiin jonkun näki mut. Tuo hirvi. Moi. Allu, moi. Ootisko vähän jutellut? En uskalla. Sinä, minä ja Pasi. Ihan vaan kolmesta. Saatte valita paikan ja ottaa semmosen armeen mukaan kuin hallit. Onko tää nyt niinku oikeesti niinku tämmönen rauhan ele vai? On. On. Mitäs tämmönen Sudden Change of Heart? No minä kerron sen sitten. No. Minä pyydän tämän no. kerran, jos joskus luotat minun, niin luotat tällä kertaa. No, minä saat tänne kohta. Tää neuvotellaan. Moi. Moro! Miten menee? Mikä buuki? Mitä teit? Ettiin tota Eijaa ja Pasi. Miksi? Mitä ne on tehnyt? Mikä homma? Ne on itsenut meikäläisen pari kertaa. Elää vittu jaksaa! Kyllä. Mitäs me sit tehdään? Minä soitin niille, että viimeisen kerran jos tavataan, niin tavataan nyt. Mitä sä nyt meinasit? Mitä sä jotakin itsellesi vai? Ei pelkkä. Vaan mitä? No, aattelin tässä synninpäästöt. Että myöntää kaiken, mitä sä oot tehnyt niille vai? En mä oon yllättänyt mitään, aattelin myöntää kaiken. Sit myönnät... Aha, okei. Okay. Mä sitten tehdään niille jotakin vai? En todellakaan. En. Ei tarvitse jeesiä? En tarvitse. En usko, että mummo tämän kerran lomekelässä luottaa. Okei, okay. Jes. No, soittilas tarvit jäsi. Jes, moi. Hallota. Hallota. Ootko mummon kanssa? Joo. Joo. Sanooko se sitä minun ehdotuksesta? Joo. No. Mitä? Niin, että onnistuuko se nyt se paikka, eikö se onnistu? Onnistuu. No, missä se mennään? Onko sulla jotain mielessä? Ei, te saatte valita paikka, mulle on ihan sama. Jos me aletaan hetken päästä sinulle sijaintia. Laita mulle sijainti. Minä tulen sinne. Okei. Ihan yksinään tulen. Selvä. Jes, moi. Moro. Moi. Morjesta. Mitäs sä täällä painostat? Oho, anteeksi. Haluatko revolveri? Matti. Miten niin haluatko? Ei haluatko. Etkö sä relluista tykään? No, kyllähän mä niistä tykkään. Ei siinä mitään on. Mitä sä nyt Allu meinaat? Mitä meinaa? Jutellaan ihmisten kanssa asiat selväksi. No. Koitettiin kanssa niitä etsiä, mutta ei löydetty. Joo, ei minä soitin niille itse. Meneen heidän kanssa tapaamiseen, ne saavat ihan ottaa semmoisen armeen mukaan, kun haluavat ja saavat paljon tällä paikalla. Mikä? Ai semmoista. No ainakin tietää sitten, jos se on susta kuullut, niin että on käynyt jotain. Niin.
Joo, en mä sun enempää tässä häirittää. Jes, kiitti. Kiitti, hei. No moi. No, mikä tällä nyt jos... No tässä on vähän ongelmia, mutta meillä on sun ihan just kepsi, me ollaan kohta. No, siinä, missä me niin. Halutaan jutella sinun kanssa. Yes, moi. Emme pitkään. Moi. Mitä menet mittaan? Vaasia ei. Oho. Okei. Soititko vai pyytivätkö itse? Soitin ja pyysin. Okei. Eli ei tarvi ehtiä. No. Jaa. Vai kerta? Jaa. Mitä että nyt? Pakko kysyä, että tota... miten kauan tätä jo tiedän? Eli se homma vai? Niin. Pitkään. Okei. Mikä tietty? No, Tapani... ei, Tapani Kuutonen vain. Jaa. Joo. Pitkään ollaan tietty. Minähän se ammu. Näinpä. Haluatko sä kertoa meille, että miksi vituussa? Mitä Elisa on koskaan tehnyt sulle? Se meni... Elisa oli se oli meistä se paras. Niin olikin. Oli se vielä. Ihan samaa mieltä on asiasta. No miksi sitten? Tehtyä ei saa tekemättömäksi. Sen takia, että se meni penkomaan vähän väärin ja paperilla vähän väärän aikaa. Sen takia. Mikä se meni penkomaan? Se meni penkomaan meikäläisen testamentti ja lakitoimistelu. Ja siitä, että sen suutut päätät murata sen takia? Silloin oli aika ahasta muutenkin ja en olekin tiennyt elämällä, että mitä tein. Tätä alue, että se on aina, kun tulee vähän ahasta. Mm. No yleensä jotkut mun läheiset silloin kuolee. Kyllä minä tiedän, minä katson sitä päivää enemmän kuin mitään muuta. Eka meni Jaakko ja Hannu, kun se oli vähän ahasta. Sitten meni Elisa, oli vähän ahasta. Sitten meni Timppa, oli vähän ahasta. No siihen Timppa... Tässä on tehty kaava. Timppaa minä en ole kyllä tappanut, eikä Hannu ja Jaakko. No sinä et se ollut mikä sliipaamisesta Hannu ja Jaakko, mutta sä olet siinä ihan samalla tavalla mukaan. Se on loppujen lopulta sinun pikaa, miksi ne kuoli. Mulla se sinun tuli, säätöjen pikaa. Mulla se tuli ihan vittu niinku täältä yllätyksenä. Älä sinä puhu paskaa. Sinä varjelit niiden murhaa ja hoit sen siipes alle ja suojelit sitä. Siinä on ihan oikeassa, että se oli meikäläisen vika. Mm-hmm. Siinä on aivan oikeassa. Timpan kuolema ei ole meikäläisen vika millään tavalla, mutta niiden kaiken kolme... Tämä on sinun porukan vika ja sinä olet heissä kaikista vastuussa. Voitko sitten asian näinkin. Mutta Timpan kuolema on minä en millään tavalla myöten vaikuttanut. Niiden kolme ihmisten kuoleman, niin ne ei jollain tavalla joudu myöten vaikuttamaan, vaikka minä haluan, että näin olisi päässyt käymään.
No kummas sä sanoit, että sä toivoit ja toivoit ja toivoit, mutta sä kaikki ollut perhettä ja mitään tämmöistä olisi tapahtunut ja Jaakko ja Hanno ja Elisa olisi elossa. Mut se, niin, se kuulostaa niin paskaa, kun se on niin tekopyhää. Niin, kyllä minä sen minä kyllä ymmärrän. Kyllä minä sen tajuan. Mitä sä haet tältä keskustelulta? Miksi sä tulit tänne? Miksi sä pyysit meitä tänne? Haluaisin sanoa rehellisesti kaikki omat fiilikset. No mikä se sun fiilis on? Sua kaduttaa. Kaduttaa? Se on vittu kaduttanut melkein kauan. Se kaduttaa sun fiilis on. Sitä kaduttaa tulee kertoa, että sua kaduttaa. Kaduttaa ja vittu sitä tehty. Sä olisit tekemättömäksi nyt tekisin, mutta kun ei voi mitään. Olen hyvin pahoillani siitä, mitä on tapahtunut ja ei se auto, vaikka minä sanoisin mitä. Ne ei tule niitä ihmisiä takaisin. Juuri tuo. Kerrankin sä voit ottaa järkeä. Tuo viimeinen sivulause. Se tiivistää ihan kai. Ihan sama, mitä sinä teet. Se ei tuo sieltä takaisin. Ei tuokka, ei. Se ei tuo meidän sieltä takaisin. Se ei tuo koskaan meidän kaveruutta takaisin. Ei sinun ja Pasin kaveruutta. Se ei tuo yhtään mitään takaisin. Ei tuokka, ei. Sinä olet kussu niin monen ihmisen, sinun läheisen ihmisen aamun muroihin. Mulla ei ole maistunut kahden vuoden aikana mikään muu kuin perkeleen kusi minun muroissa. Ymmärrän kyllä täysin. Pitäisikö välillä laittaa maitoa vaan? Kiitos Tapani. Haluatko Pasi sanoa jotain? Kun minä en tiedä mitään minä sanoisin. Mutta että minä erittäin erittäin pettä. Monessakin asiassa. Niin minäkin. Mihin sinä olet pettynyt? Kokonaisuudessa mitä kaikki on tapahtunut. Niin, kaikki. Se on sinun valinnasta peräsi. Niin, niin on ollut. Siinä on tavallaan oikeassa. Joskus on tullut vähän tehty väärin. Harvoin väärässä. No niin, vääriä valintoja on tehty tosi paljon. Yleensä ihmisten väärät valinnat johtaa siihen, että sulla on sakkoja tai joutuu vähän putkassa käymään tai joku suuttuu. Sinun väärät valinta on johtunut siihen, että 3 meillä lähettä ihmistä on kuollut. Ikävä kyllä. 4. 4, niin. Miten sä teet eteenpäin? Kyllä se jatkettaa. No, mulla on suunnitelmat sen varalla. Mitkä ne on? No, niitä ihmisiä minä en saa takaisin tuo vaikka mikä olisi. Joo, mutta tuo teko se suunnitelmat kuin vaan faktalta. Ei meidän tarvi enää ikinä nähdä, niin se on I hope so, että teille kyllä pompat saatte jollain tavalla mielennepää. Kyllä, mulla on yksi idea, millä tähän ratkaisua. Kerro toki. Nyt sä, älkää nyt ihmisiä ampukoon. Nyt turpa kiittapani Allupolville. Jaa no, Allu, mene vaan pelvenen niin vaan. Niin muutko sillä rannalla? Muistan. Säästi sinun henki. Muistan. Hannu säästi sinun henge. Jaakko säästi sinun henge. Muistan. Mitä sitä seurasi? Minä jos saisin ne ihmiset takaisin, niin toisin milloin vaan. Ja mitä kaikkea hyvää ne on sinulle tehnyt? Ne on tehnyt mulle ihan helvetisti hyvää. Me kaikki autettiin, me kaikki pidettiin sitä huolta. Ainakin Hannu. Teki mitä tahansa sun eteen. Ja minä en, mulla oli hyvin ristiriitaiset tunteet silloin kun Hannu kuoli. Minä en tiedä mitä pitäis ajatella. Paska puhe, minä en usko. No sinun minä en vittu usko, sä voit puhua mitä ei tahansa. Ei sinun tarvikaan. Sinä oot murhamies. Ei sinun... Sinä oot murhamies, sinä oot murhamies. Ei sinun tarvikaan tässä vaiheessa enää uskoa. Ei se vaikuta tähän lopputulemaan yhtä millään tavalla uskottavaa kavetkä. Ei myöskään auta. Tänäkään, jos me tapetaan sut, niin se ei suunnitelma takaisin. Ei tuo. Mutta se varmistaa sen. Ja sit enää kettään vie meiltä. Se on aivan totta, että se on viimeistä tältä enää kettään. Allu. Siinä olet aivan oikeas. Allu. Kerro. Tarkastan sua.
Älkää ampuko ihmistä. Kerro Hannulle ja Jaakolle terveys. Meistä jokainen on, osin kelvoton, mut määränpää on peloton. Lepää poika, okani vasten, mun omat tytöt, mä oon täällä teitä varten. Teitä tarten, te teitte musta insenä paremman. Mietin mihin sulta rakennon, mitä mä arvostan. Mitä mä kadotan, mä tiedän tää voi vajottaa. Jos et ajoissa tarkenna sun statusta. Kuka vetää naruista, kuka ohjaa? Ja Mikon sanoi, mäntä vittu pohjaa. Mut kuka virheet korjaa, taluttaa orjaa? Oikeesti kohta niin moni tänään yksin. Vaikka on niitä ystäviä, mut mieluummin juttelee yksikseen. Mut mihin tänään mä meen vaikuttaa huomiseen? Ja mistä mä tuun, se vaikuttaa tänään mun luomiseen. Ketä en tuomitse, se tekee joku muu. Mut mä kysyn, mitä sulle tänään mä kysyn, mitä sulle tänään kuuluu. Hei, kyllä me selvitään, selvitään tänäänkin. Me tultiin läpi vuortiin. Hei, kyllä me selvitään, selvitään tänäänkin. Murrat tän kylmän kuuluu. Tässä on ollut vähän kaikkea, kun talous ja intohimo tekee tämän vaikeeks. Pitäis osata valita, että mitä tekee. Mut kun meikä menee, ei mä silloin minkä pidätellä. Ei! Jätä liedelle mun käden tänään. Ei! Syntynyt sähel tämä. Ei! Jätän ottamatta lääkkeen tänään. Ei! Eihän mulla mitään hävettävää. Täältä on aikamoiset näkymät, kun liiden lasku varjolla. Ja ihailen näitä sävyjä, kun tän maailma ei mulla ole paikkaa. Ja niin perso päihteille, et harvoin se haittaa. Koitan taistella, et se olis irti must. Se on irti must, mut silti must. Pahallani, että hyvästelin koko paskan. Mut silti eiks ollu aika voida matkaa. Aha, yeah. Mut mä kysyn, mitä sulle tänään kuuluu. Hey. Aha, yeah. Mut mä kysyn, mitä sulle tänään kuuluu. Selvitään edelleen hengitään. Mut mä kysyn, mitä sulle tänään kuuluu. Hey. Ei maailma huomennakaan valmiiks tuu muuttuu. Mut mä kysyn, mitä sulle tänään kuuluu. Hey. Kyllä me selvitään, selvitään tänäänkin. Me tultiin läpi selvitään tänäänkin, murrat tän kylmän kooren. Mut mä kysyn, mitä sulle tänään
ihan turhaan Pasi ja Eija kuolee nyt. Niin. Jos se on siitäkin, että sinä suostu. Onko ne joku sanonut, että ne on kuolemassa nyt? No vähän puhut siihen suuntaan. Ei välttämättä. Mitä niille? Pakataan pahvilaat, kun he lähdetään Indokiinaan. Ei. Vaan? On olemassa jotta pano puu kuolemaakin pahempa. No on varmasti, mutta mitä? No en tiedä. Se on pitää ehkä miettiä sitä. Kyllä sulla on varmasti joku. Mie en tiedä mitä kaikkea Allu sulle puhunut, mutta jos sulla on ollut täysin rehellinen, siihen varmaan tiedät sitten, että mitä tulee ehkä perästä kuulumaan niin sanotusti. Siis paljon puhetta, mutta vähän todella. Tykkäätkö sä Kora lapsista? En todellakaan. Joo.